Tuomas Takalo podcast showhun. Tänään minulla on arvovaltainen vieras, minun rakas vaimo Anna. Hello, hello. Ja meillä on tullut hyviä kysymyksiä, mutta tuli yllättävän vähän semmosia. Ja ootin, kun on noita tiettyjä äijiä tuossa, että tulee vähän enemmän semmoisia alatyylisiä viestejä, mutta eipä tullut. Mutta ehkä ensi kerralla. Joten vastataan kysymyksiin ja 15 kappaletta. Mieluiten kyssärit, jutellaan, annetaan kommentteja ja lähdetään liikkeelle. Eli eka kysymys. Miksi Anna lopetti kisaamisen? Niin, mä en edes muista sitä vuotta. Mitäköhän se olisi ollut? 22 tai 23. Ja silloin syyskuussa me mentiin sinne Italiaan ja mulla oli suunnitelmissa, että mä tekisin sen Puolan kisan ja Romanian. Mutta sitten varmaan viikko sen jälkeen, kun tultiin Italiasta, niin mä sairastuin. Ja niin olin siinä sitten, niin kuin, olisikohan se ollut jopa pari kuukautta. Ja siis mähän olin niin kuin, siinä kisaviikolla, siinä tiistaina lähti kuume nousee. Perjantaina menin Mehiläiseen ja hain sairastodistuksen, että näin. Eli se kisakausi keskeytyi, että oli niin kuin tarkoitus kisata, mutta sitten se keskeytyi. Ja niin, ehkä siinä, niin kuin, no siis ennen sitä kisatiksi mä 2015 tai 2016, tätäkään en muista. Mutta joo, kuitenkin siinä tuli niin pitkä tauko ja mä olin ihan täysin varma, että mä en tule enää koskaan kisaamaan, mutta sitten raskauden jälkeen niin, ja sitten se heräsi se ajatus pikkuhiljaa uudelleen ja ehkä niin kuin, miksi sitä taas lähti kisaamaan oli se, että halusi niin kuin katsoa, että onko musta tähän enää ja ehkä niin kuin sen, jotenkin se viimeisin kisakokemus silloin 2015-2016 oli jäänyt niin huonoksi, että sitten mä halusin jättää, että siitä jäisi semmoinen niin kuin hyvä fiilis. Plus sit se, että mä halusin saada huomattavasti paremman version itsestäni siihen kisaan, mutta miksi mä sitten lopetin? Kyllä niin kuin huomasi, että olihan siinä varmasti, niin kuin, no ensinnäkin, että oli äiti, niin semmoinen niin kuin tosi suuri elämänmuutos tullut. Ja sitten, niin kuin, että se oli, niin kuin preppi oli yllättävän helppo silleen, vaikka ajattelin, että apua nyt tässä on niin monta juttua, mistä pitää niin kuin huolehtia, mutta se meni siinä sivussa ehkä tavallaan vähän niin kuin kivuttomamminkin niin kuin aikaisemmin, koska se, niin kuin se fokus ei ollut silleen ihan hulluna koko ajan vaan pelkästään siinä omassa tekemisessä, vaan että se vähän niin kuin tuli siinä sivussa. Mutta kyllä siinä sitten niin kuin huomasi, että tavallaan kyllä mulla on niin kuin aina semmoisen driverina ollut se tietynlainen palo tehdä sitä asiaa ja halu niin kuin menestyä siinä, niin sitten ehkä se tietty fiilis siellä kuitenkin niin kuin puuttu. Et aikaisemmin sen kisaamisen oli laittanut niin korkealle jalustalle, että se oli niin kuin itselle siellä arvoissa tosi tärkeä juttu, mutta nyt huomasi, että se ei enää sit ollutkaan. Ja plus sit niinku totta kai niinku kaikki lajit on kehittynyt, niin kuin bikinikin oli kehittynyt tosi paljon, niin sitten se, että tavallaan että kuinka paljon se olisi vaatinut ehkä enemmän, että sä olisit siellä huipulla, että olisiko mä sit niinku, jos mä olisin jatkanut kisaamista, niin tyytynyt siihen tavallaan, missä mä oon, että kuitenkin ne huippujen ja se mun välinen ero oli kuitenkin niin huomattava, että mä en usko, että mä olisin ollut sit niinku valmis tekemään kaikkea sitä, mitä se olisi vaatinut. Ymmärrän. Tälleen lyhykäisyydessä. No niin, se oli hyvä. Sitten toinen kysymys. Mistä yleensä riitelette, jos riitelette? Minä aloitan. Tämä on minun show. Aikanaan semmoista arkisista asioista. Mie en koe ainakaan, Anna voi rehellisesti vastata, mutta siis mie en koe ainakaan, että meillä on niinku oikeita ongelmia. Niinku semmoisia, että on luottamuspulaa tai tämmöisiä, mitkä on niinku oikeita isoja ongelmia, vaan ne on just semmoisia arkisia asioita, jotka voi olla. Meillä oli se yksi vaihe tietenkin se, että miksi sun sukat on tuossa ja taas on kuppi tuossa. Nyt sitä ei ole niinkään, koska mä käyn siivoja 2 kertaa viikossa. Mutta ehkä ne on just semmoisia, ja minä koen ainakin, että se liittyy paljon siihen, että jos on paljon töitä, vaikka tykkääkin työstä, se kuormittaa hirveästi tekemistä, sitten on vaikea sammuttaa tuo pää, että okei, nyt läppäri kiinni, työt loppu tähän, vaikka tietää, että siellä on jonossa tuota ja sitten olla läsnä taas Maxi ja perheen kanssa. Ja sitten, jos on pinna siinä vähän tiukalla, niin sitten siitä voi tulla helposti jonkunlainen. Minusta ehkä tämmöisiä ehkä enemmänkin on nykyään ne. Joo, samaa mieltä, että sit se on että
jommalkummal menee hermot, mutta kumpikaan ei ole kauhean pitkävihainen. Ei se ei ole, mutta semmoista se on. Me ollaan kuitenkin oltu jo niin kauan yhdessä, että meillä ei ihan semmoista tyhjänpäiväistä ole ja tunnetaan toisemme aika hyvin, tai tosi hyvin, aika hyvin tässä vaiheessa, mutta siis ehkä se on muuttunut. Se oli se tietty vaihe ja alussa oli tietenkin omat jutut, mutta siis ei, minusta kaikkien pitäisi riidellä. Jos on semmoinen parisuhde, että siinä ei riidellä, niin se on niin tikittävä pommi, koska ei voi vaan kaikki olla tämä on siis minun mielipide, että kaikki olisi vaikka 10 vuotta yhdessä ei yhtään riitaa, koska sitten se on niin semmoinen Hiroshima-potenssin 10, kun se jysähtää sieltä niin, ne kaikki patoumat. Niin onhan se vähän, että varmaan sit niinku siinä toinen on se, joka on semmoinen vähän niin kuin people pleaser tyyppinen, että niin kuin mukaudutaan ehkä liikaa ja sitten ne omat mielipiteet ja asiat ei tule sitten ehkä esille silleen, että jos aina vaan tukahdutetaan niitä omia juttuja sen takia, että okei, mä tiedän, että ehkä pahastuu tästä tai suuttuu tästä. Kyllä. Sitten, koska OnlyFans, ja tässä ei ollut niin tarkennettu, että kummalle tämä on. Minä voin sanoa, että mulla se ei ole ainakaan niin ajankohtainen tässä kohtaa. Että ehkä myöhemmin. Niin, ehkä myöhemmin, mutta en nyt tässä ainakaan, että on muutakin hommaa, mutta never say never, mutta ei oikeasti, en ole tekemässä OnlyFansia. Tuskin se kohdistuu minuun, ja veikkaan, että se on Annalle. Joo, eikä ole tosissaan kyllä munkaan juttu, että tuskin tulette näkemään ikinä minulla OnlyFansia. Näin. Sitten mennään toiseen päähän. Miten saa reiden sweepin? Ja sanotaan näin, että siihen ei ole se on tosi paljon geneettinen asia. Jotkut on sitä mieltä, että full ROM, niin sanotusti, me saadaan pitkä liikerata, polven fleksio, venytys ja niin edelleen, voi olla joissain määrin kutinsa, mutta sitten taas toisaalta kaikki kehorakentajat 90-luvulla, 2000-luvun alulla esimerkiksi teki jalkaprässiä 90 asteen kulmaa ja kaikilla oli järkyttävät reiät. Siis niillä, joilla se geneettisesti on. Se on se niin sanottu muscle belly, eli miten meidän kiinnityskohdat menee tuolla ja minkä muotoinen, mallinen se lihas yleensä on, siihen me ei voi vaikuttaa. Että on selkeästi eroja siinä, kuinka pyöreät ne lihakset on ja miten ne kiinnittyy täällä. Treenakaa kovaa ja määrätietoisesti, niin sieltä se sitten tulee, jos on tullakseen. En itse usko siihen, että on joku tietty liikekulma tai muu, että vaikka se väännät itseäsi jossakin prässissä tiettyyn asioita, se vähän tuntuu enemmän tuossa, niin se ei tarkoita sitä, että se kehittää sitä enemmän. Se pitää muistaa kans. Tuntuma ei ole sama kuin kehitys. Joo, ei lisättävä. Näin. Meinaatteko olla aina valmentajia? Kyllä minä näen, että no niin kauan sitä tehnyt, että jotain valmennusta me teen todennäköisesti aika lailla aina. Tietenkin on oma visio se, että jossakin kohdassa sitten on enemmän tämmöinen tiimin ylläpitäjä, tarkkailija, isähahmo siinä, että ei ehkä niin sitä, että kerään ympärilleni superhyvän tiimin valmentajia ja muita, jotta tavallaan ei ole niin kuin minusta pelkästään ja Annasta riippuvainen niin kuin että se homma toimii. Mutta koen, että kyllä jotain valmennusta teen, että uskon näin vahvasti. Sama. Kyllä mä uskon, että aina se tulee jollain tasolla olemaan elämässä mukana ja niin, sitten jos se ei ole, niin sitä en ole sitten niinku kauheasti miettinyt, että mikä se toinen juttu olisi, mitä sitten tekisi kotivaimoksien alla, kotiäidiksien alla. Siinä tulisi hulluksi. Jep. Hyvä. Sitten, tätä minäkin ihmettelen, rakkaat katsojat ja kuulijat, lähes päivittäin, miten Anna jaksaa sinua? Nyt kannattaa tarkasti. Eikö se ole just tää sun huumori? Ehkä se on se. Tässä raha vaihtaa omistajaa tällä kommentilla. Viikoittaisella tasolla samat jutut, samat vitsit, samat meemit. Mm-hmm. Ehkä se on. No mutta ei oikeasti, onhan meillä niinku hauskaa yhdessä ja mun mielestä se on tosi tärkeää. Niin. Ja sitten se, että niinku editoin pistoolin pois tästä. Ja niin kuin sanoit tuossa, että on niinku sellainen luottamus, mikä ei tosissaan ole niinku itsestäänselvyys. Niin, kyllä. Se tulee ajan kanssa monesti. Joillekinhan se voi olla alusta asti, mutta
Meillä se ei ehkä ollut alustoista, mutta se on tullut, mikä on tärkeää. Ihmiset aina kysytään jotain mottoja tai tämmöisiä niin kuin sloganeita elämään, niin mullahan on, että älä luota kehenkään, että, niin kuin, että sä oot tämmöisessä erityisasemassa sitten. Kiitos vastauksesta. Hyvä vastaus. Sitten, käytitkö Tuomas paljon horkkuja, kun kisasit? Kyllä voin sanoa suoraan, että käytin paljon horkkuja, kun kisasin. Jos sinä haluat saavuttaa isoja asioita, niin sinun täytyy tehdä sen eteen kaikki siinä, mitä mietin. Ainakin minun täytyy, en voi puhua kaikkien puolesta. Ja olisiko tarvinnut käyttää niin paljon? Ei, mutta se oli sitä aikaa ja en kadu mitään. Kaikki, mitä mä olen tehnyt kehonrakennuksessa, valmennuksessa ja elämässä on johtanut tähän, mikä on nyt. Näin minä koen asian. Siinä lyhyesti. Ja mikä on Annan paras kisamuisto ja mikä on niin sanotusti tärkein voitto? No, tärkein voitto ehdottomasti on kyllä niin kuin maailmanmestaruus, että vaikka voitin yhdet pro-kisat, olen ollut 2 kertaa bikini internationalissa, eli siellä Arnoldissa. Tässä saanut kutsun, se on kutsukilpailu, lunastanut sillä voitolla paikan olympiaan, että vaikka nämä on niin kuin siis silleen maailman suurimpia ja arvostettuimpia kilpailuja, niin silti niin kuin se maailmanmestaruuden voitto oli semmoinen niin kuin ehkä merkityksellisin itselle. Ja edelleenkin niin kuin se on jäänyt semmoiseksi hienoksi muistoksi se hetki, kun siellä maailmanlaulu soi ja saa sitten sen niin kuin kultaisen mitallin. Et se on ehdottomasti niin kuin ollut paras muisto. Se oli 2-osainen kysymys. Tuttuun tapaan olen unohtanut toisen osion. Paras kisamuisto ja tärkein voitto, no sehän nyt voi olla myös sama asia. Niin. Ja ehkä niin, no se maailmanmestaruus, tärkein voitto ja olihan se niinku se Vegas silleen niinku hyvässä ja pahassa vähän niinku sellainen erilainen kokemus, että niinku tietenkin, että pääset maailman suurimpaan kilpailuun ja se lavahan jotain niinku ihan älytöntä ja se tila siellä. Mutta sitten niinku ehkä tämmöisenä henkilönä, joka tarvitsee aika paljon hiljaisuutta ja omaa aikaa, niin Vegas on sitten ihan juuri se vihoviimeinen paikka, että siellä niinku se aistien ärsyke joka puolelta oli niin älytön, että ei ole mun paikka. Jep, ja joo, ei lisättävää, koska tähän liittyen tulee kysymys seuraavaksi, niin en ala vielä sitä puimaan, mutta seuraava kysymys on kisaamiseen liittyvä myös, eli mikä kisaamisessa on muuttunut eniten siitä, kun on itse kisattu? Ja minä nyt aloitan taas. Ja minä sanoisin, että tietenkin se on muuttunut kokonaisuudessa, lajeja on tullut paljon enemmän. Silloin esimerkiksi kun minä kilpailin, niin aloitin kilpailun, niin oli kehonrakennus, olisiko ollut klassinen kehonrakennus, body fitness. Ei ollut hirveästi muita. Sitten piksu taisi tulla kuvioihin, tai oli naisten kehonrakennus, oli myös toki ja näin. Fitness oli ennen bikini. Ja fitness oli, joo. En edes muistanut kaikki. Mutta anyways, lajeja on tullut paljon, on mennyt fysiikkiä, on kaiken maailman pari poseerausta ja pukua ja on monenlaista fit-modelia ja näin. Mie sanoisin, niin mie kunnioitan kaikkia kilpailijoita, kaikkia, jotka astuu lavalle. Mie sanoisin, että taso on hieman muuttunut, eikä välttämättä parempaan suuntaan. Ja perustelen sen täysin sillä, että silloin kun mie esimerkiksi kilpailin, oli karsintakisat. Eli aina oli Expon yhteydessä oli se kehonrakennuskilpailu pääkisa, mutta sitten saattoi olla Oulun karsinta, Turun karsinta, saattoi olla, oliko vielä Lahden karsinta, Helsingin karsinta ja niin edelleen. Ja siellä karsinnassa sanottiin, että sulla ei ole valitettavasti asiaa tulla lavalle tänä vuonna, kokeilla ensi vuonna uudestaan. Eli mitä se sitten tekee varsinaisiin SM-kilpailuihin on se, että siellä on oikeasti laadukkaat line-upit. Ja niin kuin sanoin, lajikriteerit on muuttunut, kilpailijoilla voi olla oma syy, en dissaa ketään, mutta se on vaan fakta. Niin että se on muuttunut kovasti. Ja sitten ehkä se, että niin kuin, koska se kisaaminen on tietyllä tavalla muotia myös monelle, niin ei ole sellaista lajin historian tuntemusta hirveästi. Ei tiedä vanhoja mestareita, mistä kaikki on lähtenyt. Jotkut piirit tissaa vaikka perinteistä kehonrakennusta, vaikka se on ollut se ykköslaji ja ensimmäinen laji, ja ilman sitä ei olisi yhtään mitään muuta fysiikkalajia tullut. Ja
ja näin, että ehkä niin kuin semmoinen fanikulttuuri tietyllä tavalla, ehkä se on niin kuin Instagramissa ja näin, mutta sitten voi olla just semmoisia, että ei tiedä ketään, halutaan kilpailla, mutta ei tiedetä mitä omassa lajissa tehdään, mikä se on se kilpailusuoritus, joka kertoo sitten, että oliko se tässä niin kuin välttämättä oikeasta syystä, jos siettiä yhtään mitä, että vähän niin kuin haluan hirveästi osallistua hiihtokilpailuihin, mutta mitä se hiihto on, mitä mä teen siellä, että se on niin kuin isoimmat jutut minun mielestä. Ja siis kisaamiseen liittyen, ylipäätään kyllähän niin kuin koko ajan, vaikka niin kuin, jos miettii sitä, mä oon ensimmäistä kertaa kisannut 2007 Kanadassa, niin kuin se valmennustyö, niin sehän on taas sit niin kuin kehittynyt tosi paljon eteenpäin, mutta niin kuin just siihen aikaan ja reilu 10 vuottakin sitten ihan niin kuin some on ollut niin suuri, että niin kuin jos puhut ehkä siitä niin kuin motiivista siihen kisaamiseen, että se on vähän niin kuin muodikasta ja siistiä laittaa sinne bioon, että tämä ja tämä kisaaja, kun niin kuin just ennen se vähän niin kuin kulminoitu tavallaan se kaikki sun tekeminen, vuosien treenaaminen siihen, että sä niin kuin sä treenasit, koska sä rakastit sitä, sä halusit kehittyä ja sitten tuli se, että hei, ehkä mä voisin kisata. Kun nyt tulee se ajatus, että sä lähdet nollasta, mutta ehkä mä voisin kisata ja sitten tavallaan niin kuin, ei siinäkään mitään väärää, mutta ehkä niin kuin se pohjan rakentaminen siihen kaikkeen ja kyllähän se niin kuin, totta kai helpottaa sitä, kun on tullut uusia lajeja, niin kuin, vähän niin kuin, tavallaan sisäänheittolajeja, että kyllähän se niin kuin helpottaa sitä, koska se tie on myös lyhkäsempi. Mutta kyllä mä niin kuin ehkä kans sanoisin, että ennen ei kisattu sen vuoksi, että saadaan somessa sponsoreita, vaan niin kuin oikeasti rakkaudesta lajia. Juuri näin. Ja sitten mikä tuossa on yksi semmoinen asia on se, että jos lähdetään liian hepposin vain kilpailemaan, niin se on yksi suurimpia syitä, miksi aika monen kisaurat on niin lyhyitä. Eli se pitäisi perustua aina siihen, että kun rakennetaan se, ensin pitää rakastaa treenaamista. Sinun pitää ihan saatanasti tykätä treenata kovaa, kehittää itseä. Sinun pitää aina olla fiiliksissä, kun sinä menet salille. Rakentaa siihen elämäntapaa, sen ruokailun ja kaiken sen muun ympärille, joka on se kantava punainen lanka, ja se kisaaminen on vain yksi haara siitä. Ei toisinpäin, koska silloin tavallaan me tehdään paremmat pohjat, me opitaan sietämään rutiineita, muodostetaan tapoja, koska silloin se lähtöalusta on paljon vankempi. Ja sitten myös niin kuin tätä ihmistä, yksilöä itsessään niin kuin ajatellen on myös se, että sitten kun se kilpailuura loppuu joskus, niin se punainen lanka kantaa vielä, koska me ollaan tehty se työ ja opittu siihen elämäntapaan ja rakastamaan sitä treenaamista ja siihen liittyviä juttuja. Koska monesti se käy sillä, että olen treenannut 4 kuukautta, haluan voittaa jonkun lajin, ei mennyt hyvin, en tykkää tästä enää, valmentajan idiootti, tuomarit on paskoja ja sitten sinne salille ei mennä enää ikinä takaisin. Eli siinä on monesti tämmöinen myös, että sali on kuitenkin, se on terveellistä, se vaikuttaa aineenvaihuntaan, myönnetään kaikki, jos on lihasta se näyttää hyvälle ja niin edelleen, niin vähän ehkä ne väärät syyt ja väärä järjestys, miten sitä hommaa lähdettäisiin rakentamaan. Mikä on tärkeintä treenaamisessa, jos haluaa paljon lihasta? No on juurikin ne, mitä mä monesti mun valmennettaville sanoin, kun halutaan kehitystä ja halutaan, että se kroppa muokkautuu, niin kuin loppujen lopuksi se on päivästä toiseen, viikosta toiseen, kuukausista toisiin tehdään niitä oikeita asioita, että siellä niin kuin huomioidaan se ravintotavoitetta ajatellen, treenataan progressiivisesti, palaudutaan tarpeeksi, niin kuin huomioidaan sitä stressiä siellä arjessa. Se on niin kuin loppujen lopuksi aika tylsäkin vastaus, mutta se on mikä niin kuin toimii. Ja sitten just se, että just eilen tuli jossain somessa vastaan jonkun tekemä postaus, että rasvanpoltto on huomattavasti helpompaa kuin lihaksen rakentaminen. Ja näinhän se on, että se niin kuin oikeasti vaatii sitoutumista siihen hommaan, pitkäjänteisyyttä ja niiden, että pystytään optimoimaan sinne omaan arkeen ne tietyt asiat ja niin kuin oikeasti ymmärretään se. Plus sitten se, että ei niin kuin hypitä tavallaan niin kuin tavoitteesta toiseen. Että jos sä haluat sitä lihasmassaa, niin sitoudu siihen, että ei ole yhtäkkiä sit silleen, että no mut nyt tällä viikolla mulla on tämmöinen fiilis, että mä haluaisinkin dietata. Että tavallaan joo, optimaalisin ympäristö sille lihaksen kasvattamiselle on se, että ollaan mieluiten pikkasen plussalla. Joillekin harvoille se voi tulla myös energiavajeessa ja tähän nyt on nämä tietyt omat poikkeuksensa. Tasakaloreilla, joo, mutta kaikista paras ympäristö olisi se, että syödään pikkasen enemmän kuin
kulutetaan. Et niin kuin näinkin tylsä vastaus, että Kyllä. tässä ei niin kuin olla keksimässä pyörää mitenkään uudelleen, vaan palataan niin kuin hyvinkin perusasioiden pariin. Kyllä, se on se just niin kuin esimerkiksi, no mitä Annakin sanoi, että valmennus on hirveästi muuttunut, että silloin kun minäkin aloitin, niin se oli semmoista, että tuossa on treeniohjelma, tuossa on ruokavalio, katsotaan 3-4 kuukauden päästä pitääkö tehdä jotakin. Koska kuitenkin se ihminen on psykofyysinen kokonaisuus, eli kaikki vaikuttaa, miten sinun hermosto voi, minkälainen stressi sulla on, kun sulla on arjessa stressiä, vituttaako työpaikka, siellä on niin paljon tekijöitä, jotka vaikuttaa siihen hermoston kautta siihen palauksiin vai etkö, miten ruoansuotus toimii. Niin on ne peruspilarit, treenaa kovaa ja tarpeeksi, ei liikaa vaan tarpeeksi. Syöt tarpeeksi, nukut tarpeeksi. Ja se on siinä, siedä rutiineita paljon. Muistakaa, se on maratoni eikä pikajuoksu. Hyvä. Vuoden 2026 odotetuimmat sarjat ja leffat. No, täytyy myöntää, että vaikka olen tämmöinen leffaystävä, niin en tiedä. En ole katsonut ensi vuodelle asti hirveästi. Tänä vuonna minä ootan ainakin, tämä tuli siis mulle, mutta totta kai Annakin saa vastata, jos on hänelle jotakin, mutta Avatarta uutta, Ballerina, joka on John Wickin spin-offi, How to Train Your Dragons, Lilo ja Stitch, eli Disney, nämä, jotka piirretystä tehdään ns. Oikeat, sekoitetaan näyttelijöitä ja animaatiota. Ja 28, mikähän se on se zombie-leffa jatko, onko se nyt vuotta, päivää vai kuukautta myöhemmin joku, mutta kuitenkin sitä. Mä en edes siis muista tai tiedä, mitä elokuvia on tulossa. Niin mä en nyt osaa tähän vastata. Se kuitenkin tulet kaikki kattoo minun kanssa, niin miltei kaikki. Niin, en tiedä ootakseni sitä, mutta tulet silti. Hyvä. Sitten saatte viikkoraportteja, niin millaisia yhtäläisyyksiä ja eroja huomaatte tekemisessä ja niin jne. No, hirveän hankalaa sanoa. On niin paljon, kun kaikki on yksilöitä, mutta tietenkin on niin karkeasti, jos vedetään viiva tuosta, niin on niitä, jotka tekee asioita pedantimmin ja niitä, jotka ei tee. Että en tiedä oikein tähän, miten täällä on niin paljon eri asioita, mitä voi olla, tai yhtäläisyyksiä ja eroavaisuuksia, niin että niitä on ihan loputtomasti. Että meillä viikkoraportointi on, siinä on aika paljon eri juttuja, mihin me niin kysytään ja kiinnitetään huomiota, niin siellä on ne isoimmat erot ja just semmoiset, tiedätkö, että jos on vaikka itselle arvomaailmassa se oma hyvinvointi, lihaksen kasvatus, itsensä kehittäminen, kaikki mitä siihen liittyy on täällä, niin tietenkin siellä huomaa sen, että niillä ihmisillä se tekeminen on tasaisempaa. Eli ei tule näitä kesänotkahuksia, joulunotkahuksia ja muita juhlia ja arkia. Ne vedetään läpi tavoitteet silmissä. Siinä on. Mulla on ehkä niinku semmoinen, jos katsotaan suurempaa kuvaa, edistymistä, kehitystä, sitä, että mennään kohti tavoitteita, niin mun mielestä semmoinen yksi suuri yhdistävä tekijä siellä, että aina kun ajatellaan, että okei, nyt mä lähden valmennukseen ja nyt mä saan maailman parhaan treeniohjelman ja maailman parhaan ruokavalio ja jes, tällä mä teen kaiken ton tuloksen, niin sit kun siellä ei huomioida tai ehkä niinku jätetään taka-alalle se stressinhallinta ja uni, niin ne on kaksi sellaista toistuvaa teemaa, mitkä mun mielestä sekoittaa koko pakan. Ja uni ja stressi on useasti semmoiset, että ne menee niinku käsi kädessä, että se on vähän niin kuin, että kumpi tulee ensin. Et tavallaan, että jos sä nukut liian vähän, se miten sä pystyt käsittelemään stressiä, resilienssi, niin se lähtee häiriintymään. Sitten se, että sä oot vähän stressaantunut, enemmän nukut huonommin, vaikuttaa siihen sun fokukseen. No ensinnäkin sen kanssa, että miten sä jaksat noudattaa ruokavaliota, minkälaisia valintoja sä teet ruokailun suhteen arjessa. Totta kai voimatasot treenissä, palautuminen, että se lähtee vaikuttaa kaikkiin niihin osa-alueisiin. Niin se on ehkä semmoinen yksi teema, mikä siellä toistuu, että aina kun mä näen muutosta, ei nyt tietenkään, että jos mä oon nyt nukkunut vaikka tuntia vähemmän ja stressi on vähän tullut lisää, mutta sitten kun ollaan silleen, että se on menossa siihen, että koko ajan ne unet kärsii, koko ajan se stressikäyrä siihen nousee, niin kuinka se pakka alkaa vähän hajoa käsiin. Ja se on semmoinen, että sitä on ehkä ihmisten vähän vaikea jotenkin käsittää, ja se on mulla semmoinen, mistä mä viikko toisensa jälkeen musta tuntuu, että mä paasaan tästä asiasta, että kun kaikki aina miettii, että tulokset tehdään treenin ja ravinnon kautta. Kyllähän se näinkin on, mutta sen 1/3 kulmakiven pitää siellä olla myös tosi hyvin kohdilla. Kyllä, ja
silloin esimerkiksi, just muistatko, kun olimme tuolla Tampassa Pakurskin kanssa, ja Pakurski jeesasi silloin Terence Ruffinia, eli Rough Dieselia, jos Instagramista haluaa katsoa. Ja sitten tavallaan, en nyt muista tarkasti, mutta heitetään näin, että sillä Terencellä oli 6 treeniä viikossa, en muista, oliko uni joku alle 7 tuntia, aika hyvänlaiset määrät gearia niin sanotusti, eli jos olet valinnut tämän urheilukemian polun, niin muista, että ne aiheuttaa myös stressiä kehoon. Hermoston kuorma nousee. Ja sitten tavallaan moni ottaa sitä sitten, että kun Pakurskikin vaikka minun silmissä siellä ihan top valmentajia maailmassa, niin tiedät siellä joku uusi ihmeellinen juttu tai joku kemia tai lisäravinne, mitä sinne laitetaan, jotta tämä tilanne saadaan korjattua, niin se vastaus oli Terencelle, että hän ottaisi sinut valmennuksen, jos sitoudut siihen, että ensimmäisen kuukauden olet salilta pois, meditoit, teet ehkä joogaa, kävelet joka päivä, saat sen ilmaiseksi sen ekaa kuukauden, aletaan sitten töihin. Ja sitten kun alkoi töihin, vähensi treenimäärää, vähemmän kuormitusta hermostolle, vähemmän kemiaa, vähemmän kuormitusta hermostolle ja alkoi optimoimaan ruokavalioa, niin yhtäkkiä se kehittyi muistaakseni 4 vai 5 kuukaudessa enemmän kuin edellisenä vuotena. Eli se on niin kuin Anna sanoi, että todella edelleenkin, vaikka meilläkin on stressi- ja resilienssivalmentajakoulutus molemmilla, helvetin hyvä koulutus, Kustasberg, Harri ja Karppisen Teemun, by the way, ei ole maksettu mainos, niin silti, vaikka sitä nyt yritetään joka tuutista tuoda esille, niin silti selkeästi se on monille semmoinen, että höpö, eihän se niin kuin ole näin. Mutta sitten se pitää vaan kantapään kautta ilmeisesti monet asiat oppia. Ja näin se monella onkin, että sitten kun ollaan siinä, niin kuin, ollaan valmiita oikeasti, no vähän niin kuin, tiedätkö, sulla on joku lihas ihan todella kipeä, sitten sä vasta meet hierontaan, et sen takia, että se olisi ylläpitävää, niin sama varmaan tuossa niin kuin stressissä ja palautumisessa ja semmoisessa, että niin kuin aletaan lepäämään ja keskitytään siihen, niin monella se on sitten, että se vaatii sen jonkun sortin burnoutin sinne, kun oikeasti aletaan tekemään niille asioille jotain. Ja no tavallaan, no ei se nyt liian myöhäistä ole, mutta sitten se palautumisprosessi siitä voi kestää kuukausia. Että pitäisi niin kuin oppia tunnistamaan itsestänsä ne vähän niin kuin hälytysmerkit ja sitten kun niitä tulee, niin okei, mitäs näille nyt tehdään? Jep, juuri näin. Voiko ruokavolyymia syödä liikaa, kasvattaako se vatsan leveyttä? No ruokavolyymi tietenkin riippuu se, että onko se, syönkö myös kalorimäärällisesti. Eli jos syön paljon ja on paljon kaloreita, niin voi. Et siitähän on aika paljon todisteita tuolla, kun katselee ympärillä tilastoja. Ja sittenhän siinä monesti on se, mikä monilla tulee, jos sitä ruokavolyymia ja ruokaa on paljon, että vaikka rasvakudosta ei tule, niin sitten jos ei ole hirveän hyviä pitoja niin sanotusti, eli syvät vatsat, lantionpohjalihakset ja muut ei hirveästi toimi, niin se alkaa se vatsa niin kuin pömpöttämään niin sanotusti. Ja sittenhän monilla kehorakentajilla esimerkiksi, mennään nyt kehorakennukseen taas, koska siellä se näkyy aika radikaalisti, niin moni on sanonut, että se on niin sanottu insuvatsa. Ei ole, suurimmalla osalla ei ole, vaan sillä on ihan vitusti ruokavolyymia. Siellä on ihan järkyttäviä tankkauksia. Ja moni kehorakentaja sitten, mitä olen itsekin seurannut, sanotaan, kun tankkaus tehtiin vähän fiksummin, pienemmillä määrillä, niin yhtäkkiä se leveys katosi sieltä. Ja tämä kysymys oli tullut naiselta, mutta sanotaan, että en mä niin kuin, no niin, nimenomaan niin kuin kehonrakentajien kanssa, kun on jutellut, niin nähdään, että ne kalorimäärät on aivan sairaita, jolloin myös tätä kautta se ruoavolyymi on suuri. Mutta ei ole kyllä yhdelläkään naisella tullut niin kuin tällaista vastaan, että se ruokavolyymi olisi niin suuri, että se lähtisi niin kuin oikeasti venyttämään sitä vatsalaukkua. Jep. Kyllä se sitten aina siihen liittyy se ylipaino, paljon rasvan kertyminen, että syö niin kuin, koska silloinhan se käytännössä niin totta kai, mutta joo, että siinä on niin kuin vatsalaukun venyminen ja sitten toki se, että jos nyt syödään enemmän kuin kulutetaan pidempiä pätkiä, huomattavia määriä, niin totta kai se rasvamassa alkaa sitten kertyä ja siihen kysymykseen taisi olla jatkokysymys, että kuinka hillitä nälkää tai kuinka vaikuttaa nälkään. Jos ei muista, että minä olen ainakin. Mä muistan, kyllä. Mutta no, oletetaan, että nyt kyseessä on sitten vaikka kisaaja, niin mitä mä teen? Itse en siis juurikaan kisaajia enää valmenna, mutta siis kaikkien kanssa toki, että niin kuin ihan se, että no helppoa on nyt antaa vaikka hiilihydraatit esimerkiksi se, että jos sulla on tässä riisi ja sulla on tässä peruna, niin tiedäksä,
että jos ajatellaan, että tässä on 40 grammaa hiilaria, tässä on 40 grammaa hiilaria, niin kyllä se perunan määrä, se ruokavolyymi on suurempi, jolloin se pitää sitä nälkää enemmän. No, ruoka-ainevalinnat. No sitten totta kai se, että niin kun tunnistetaan myös se jano siitä nälästä, eli pidetään siitä huoli, että saadaan tarpeeksi sitä nestettä, mihinkä äärimmäisyyksiin nyt sen kanssa ei kannata mennä, kun monihan on sitten, että no juo paljon vettä. Mutta sitten kun tässäkin kisaajien kanssa on huomannut, että voidaan oikeasti mennä ihan överimääriin, että niin kuin siinäkin pitää sen järjen. Ja sitten näinkin tylsä vastaus, kun että se nälkä kuuluu siihen diettiin. Että niin kuin, että tavallaan sä et voi tehdä siitä ympäristöstä, tiedäksä, niin kuin koko dietin ajaksi sellaista, että mulla ei ole koskaan nälkä. Se vaan kuuluu siihen kisaamiseen ja niin kuin se, että tavallaan, että jos sä lähdet ensimmäiselle kisadietille tai etkä sä vaikka koittanut koskaan sitä painon pudotusta, niin kyllähän se kuuluu siihen. Kyllä. Sä oot energiavajeessa ja tavallaan mitä kireempään kuntoon sä meet, niin no, siellä voi lähteä aineenvaihdunta hidastumaan useasti, niin tavallaan sä joudut tekemään enemmän töitä. Mitä kireemmässä kunnossa saat, sitä enemmän sä joudut tekemään töitä, tai niin kuin tyypillisesti, että se paino sieltä tippuu, se rasvamassa sieltä lähtee. Kyllä. Että se vaan niinku, sitä on vähän niin kuin opeteltavaa myös sietämään. Ja totta kai niin kuin sit, jos mietitään, että nälkä tulee yöllä, no sitten keskustele valmentajansi kanssa siitä, että mikä se viimeinen ateria on, että se tukisi vaikka sitä, että se palautuminen olisi mahdollisimman hyvää, tai se, että sä pystyisit pysymään siinä unessa. Ja that being said, kyllähän ne unetkin lähtee kärsiä jossain vaiheessa siellä dietillä. Kyllä ne lähtee, että sitten on välillä nähnyt nyt vähän vähemmän, mutta yhteen väliin varsinkin oli just semmoisia, että dietillä ei saa olla nälkä kisadietit, että se ei ole normaalia. Okei, sanotaan suoraan sillä, että jos sulla ei ole nälkä kisadietillä, niin se ei todennäköisesti ole kunnossa. Ja sitten jos taas se vie niin pitkälle, että se nälkä katoaa, niin se tarkoittaa sitä, että aineenvaihdunta on hidastunut jo niin paljon, että sitten sitä ei saisi tulla edes. Mutta joo, kyllä näin. Ja sitten vältettäviä liikkeitä kisaajalle. No yleisestihän ei ole mitään vältettäviä liikkeitä, mutta sitten jos pitää mennä siihen lajispesifisyyteen, niin en itse ainakaan laittaisi esimerkiksi bikinikilpailijoille 2 kertaa viikossa epäkkäitä ja 3 kertaa käsitreeniä. Eli mitään ei tarvitse välttää. Ja sitten jos on tämmöisiä uskomuksia ja muita, että maastaveto, vapaa kyykky paksuntaa keskivartaloa, niin voi mennä YouTubeen ja mennä ajassa taaksepäin ja googlettaa Arnold Schwarzenegger YMS, niin kaikki teki maastavetoa ja kyykkyä ja kaikilla oli helvetin kapeat vyötärät. Ja ehkä tässä tullaan taas myös sitten siihen, että valmentaja katsoo sitä kisaa ja mietitään sitä, mikä se lajikriteeri on. Niin just se, että halutaanko bikinikisaajille niitä epäkkäitä, jos sulla on jo kädet hyvässä kunnossa, olkapäät, tiedäksä se X-malli siellä tarpeellinen, niin tiedäksä, haluatko sä siitä sitä niin kuin kasvattaa. Että mun mielestä aina niin kuin pitäisi katsoa sitä tilannetta, että kuka siinä edessä seisoo. Kyllä, juuri näin just, että jos niin on vaikka classic bodybuilder tai kehorakentaja sitten tosi hyvä iso massa yläkropassa, mutta sitten on kuuluisat kahlajalinnun jalat, niin sitten ehkä voi miettiä, että miten minä tämän treeniohjelman pyörittelen, että me saataisiin balanssi sinne. Mutta yleisesti ottaen niin kuin vältettäviä liikkeitä ei minusta ole. No ehkä jollekin bikinikisaajalle en hirveästi lähtisi tekemään painojen kanssa vinoja vatsalihaksi. Joo, tämmöisiä nyt on. Ehkä joo. Tuota kyllä ajatellut. En ajatellut yhtään vatsatreeniä. Mutta sitä en ehkä itsekään. En ole tähän asti teettänyt. Omat tavoitteet ja ympäristön reagointi negatiivisesti siihen. Tästähän olen valmennettavien kanssa puhunut ja molemmat meistä on tästä somesta paljon puhunut ja tämä tulee kerta toisensa jälkeen vastaan. Ja tämä keskustelu tyypillisesti voisi mennä näin, että ollaan siellä vaikka nyt sairaalan taukohuoneessa ja sulla on oma eväskuppi siinä edessä ja siinä on kauniisti asetellut pullat siihen ja ota nyt yksi. Sä vaan vastaat, että ei kiitos, mulla on tässä nämä mun omat ruuat. Niin siitä tehdään ongelma, että sinä syöt tavoitteiden mukaisesti terveyttäsi tukevasti, etkä ota sitä pullaa. Ja mä oon huomannut, että ja mä oon itse joutunut tähän tosi monesti,
Ja ehkä mä en itse sen tyyppinen henkilö, että sit mä oon vaan niinku aika tiukasti sanonut takaisin, että vaikka niinku kisaprepillä ja eikä tässä nyt tarvii se lopputulema todellakaan kisaaminen olla, että ihan mikä vaan se tavoite sulla on, niin se on tärkeä. Niin mä oon niinku sit joutunut sanomaan, että se et ole sinä 3 kuukauden päästä, joka on tiedätkö, niinku tuolla pikku narustringeissä tuolla lavalla, että mulla ei ole, niinku, että tää on mun valinta, tää vie kohti mun tavoitetta, mutta niinku se just, että no, jollakin tavalla saisi sille toiselle sen niin kuin sanoman läpi, että tämä tukee mun tavoitteita, mun tavoitteet on mulle tärkeitä, ne on mulle mun arvomaailmasta tärkeitä, tämä edistää sitä, tämä edistää mun terveyttä. Että sä voit niin kuin yrittää selittää sitä, että niitä omia valintoja ja totta kai loppukädessä sit, jos joku toinen ei sua ymmärrä, se ei ymmärrä sua. Ja sitten niin varsinkin on ehkä niin kuin enemmän naisten keskuudessa sitten myös se, että tiedostaen tai tiedostamatta se toinen, niin se voi jollakin tavalla, jollakin tasolla kokea jonkunlaista kateutta, että ei vitsi, että vitsi kun mäkin haluaisin, mutta mä en pysty, toi pystyy, niin sit alkaa tehdä se nälviminen. Jep. Joo, kyllä mulla on ollut tästä kanssa postauksia ja sitten olen saanut aina postausten yhteyksessä myös viestejä semmoisilta ihmisiltä, jotka ei ole sitten kehdannut ehkä laittaa siihen kommenttia tai muuta, niin valitettavasti se on selkeästi naisyhteisöissä yleisempää. Miehillä se on ehkä, me itse ehkä muistaakseni joskus, kun oli vaikka aloittelin Poraushommelin Raksalla töissä, niin se oli semmoinen, tiedätkö, että ehkä eka päivänä, ehkä toka päivänä joku, niin vähän vittuili siitä sillä miehekkäästi, tiedätkö, vähän sellaista, mitä vitun kaniruokaa tuon, ja se loppui siihen, se oli siinä. Mutta just se, että sittenhän se on just se, että työpaikoilla se on yleistä, mutta se tilanne on aina myös tosi paljon hankalampaa, jos se on myös kotona. Koska joillekin on se, että se kumppani ei ole valmis muutokseen ja haluaa vetää sinut takaisin sinne sohvalle Netflixin ja sipsipussin kanssa, niin se on hirveän hankala. Eli se, niin kuin Pakuskin kanssa tein sen podcastin ja mä kysyin siltä, että mikä on niin kuin isoin tekijä siihen, että ihminen onnistuu tai ei onnistu omassa tavoitteessa liittyen hyvinvointiin, niin se sanoi, että kaikkein suurin on ympäristö. Että ylivoimaisesti kaikkein suurin. Ja se onkin silleen hankala, tai se on just näin, että niin kuin Anna sanoi, että se ihminen näkee siinä sen, mitä hän haluaisi itse olla, mutta jostain syystä siinä hetkessä se ei pysty samaan, joten se haluaa tehdä just sen saman. Vietään tähän minun tasolle se. Ja se on hirveän vaikea ihmiselle, jolla on tosi kova halu tehdä muutos, mutta se ympäristö potkii koko ajan nilikoille sinua. Silloin minä ohjeistan esimerkiksi, että jos on semmoinen, että jos ei ole työyhteisö eikä kotona, mutta se on vaikka kaveripiiri, ja sitten se ihminen näkee paljon kavereita, useasti on kaiken maailman kissaristiäisiä, ja se siellä aina sortuu. Niin minä ohjeistan ihan kylmästi sillä lailla, että sieltä mene sinne ennen kuin sä osaat sanoa ei. Eli nyt sinun selkäranka ei ole, mutta jos sä oot 8 viikkoa, 10 viikkoa pois niistä, siinä muodostat tapoja ja rutiineita, siellä saat tulosta, joka nostaa motivaatiota, sitten sä voit mennä siihen ja sanoa, että ei kiitos, tämä on mulle tärkeämpää. Kaikkein vaikein on oikeasti mennä isovanhempien luo. En mä tiedä, jotenkin ilmiönä tuo jännä, en mä tiedä onko sitä sit niin kuin aina ollut, mutta jotenkin se, että oot sä jollain dietillä, vaikka yritetään muodostaa pysyviä, fiksuja, tiedäksä, ruokavalintoja, niin aina oot sä jollain dietillä. Ja toisaalta, no joo, ehkä dieetti-sananakin on saanut vähän niin kuin huonon niin kuin maineen silleen, ja moni mieltää sen, kiitos naistenlehtien, moni mieltää sen siihen, että nyt sä vedät jotain kuuria tässä 8 viikkoa ja sä oot kauhean kärsivä ihminen ja teet sä aivan maasi myynyt ja näin, niin se on aina, oot sä jollain dietillä. Vaikka se voisi olla, että okei, sun tavoitteena on lihasmassan kasvu, sä haluat syödä tarpeeksi, sä haluat saada niinku ravinnerikasta ruokaa, niin se on jotenkin, en mä tiedä, että onko se niinku nyt viime aikoina vai onko se ollut ehkä sitten niin kuin aina, mutta se on jännä ilmiö, koska eihän mekään mennä niille ihmisille, että voi vittu mitä paskaa te teet, että syötte, se ei toimi noin päin, että sit kun sä haluat panostaa sun terveyteen, niin se on jotenkin, mitä sä teet? Niin ja sitten, ja ei liity aiheeseen suoraan, mutta minustahan se on ollut jo vuosia, että se on täysin hyväksyttävää sanoa esimerkiksi just kilpailijoille, kommentoida niiden syömistä ja ulkonäköä, mutta se ei toimi ikinä toiseen suuntaan. Ja se on minusta perseestä, että työyhteisöissäkin sitä kuulemma tapahtuu aika paljon.
Ja sitten, mitä minun piti tähän vielä sanoa? En muista enää. Jotakin piti fiksua heittää tuohon, mutta ei tule enää mieleen. Ei tule mieleen enää, mutta joo, tuo on tosi ikävä ja semmoinen, niin kuin, että niitä on nähnyt tosi paljon niin kuin omien valmennettavien kanssa ja sitten myös semmoisia muiden, mitä on jutellut ja kuullut muilta valmentajilta, niin se on yleistä. Koti, kaveripiiri, työympäristö. Ne on ne, missä sitä tulee sitä damakea, vaikka kuinka olisi tärkeä se oma tavoite, niin siellä sitten helposti sortuu. Niin, ja just se, että ehkä niinku, että mitä tehdä, niin mun mielestä ehkä se, että itse se oma asennoituminen ja se tilanne, että se olisi mahdollisimman neutraali, että sä otat sen esille, eikä ole silleen, minä nyt en voi tässä syödä, kun minulla on tämä ja tämä, tai et tiedäksä sä silleen, ja sitten se, että no, mitä sä voit muuta tehdä, kun selittää sen sun tilanteen silleen, että tämä on mulle tärkeä asia. Niin. Mä teen valintoja ja niin. Okei, syö sä tää. Ja enkä nyt todellakaan sitä sano, että pitäisi elää elämä silleen, että sä kannat niitä tuppervaaroja, mutta just, että jos sulla on paljon sosiaalisia menoja ja sellaisia, ja niistä pitää alkaa vähän niin kuin valitsee, että okei, tuossa on toi dinneri tonne, mä ehdottomasti haluan osallistua, tuossa on noi häät tonne, mä osallistun, mutta jos on silleen, niin kuin alkaa olemaan tosi sellaista tiivistä. Ja toivottavasti sitten niin kuin myös jossain vaiheessa se ystäväpiiri ehkä oppisi sen. Mulla ainakin oppi jossain vaiheessa, että kun meillä oli noita niin kuin juttuja, niin sieltä tuli yleensä järjestäjältä viestiä, että ootko sä menossa kisaamaan tällä hetkellä, tai varataanko me sulle jotain, vai varaat sä omat jutut mukaan, tai me ollaan grillaamassa nyt tämmöistä ja tällaista, pystyt sä syömään tätä. Niin, et se oli niin kuin silleen, että sit se ympäristö oppi siihen, ja sama oli äidin kanssa, että kun meni äitin luokse, niin sieltä tuli aina viestiä, mä oon ostanut sulle tätä ja tätä ja tätä. Laita vielä, jos sä haluat jotain. Et sit niin kun ihmiset oppi siihen, mitkä jutut on sulle tärkeitä, ja se oli kiva myös nähdä, että siihen saisit niin kun sellaista tukea ja kannustusta. Kyllä, joo, ja se on totta, että kyllä se, jos ne on oikeasti hyviä kavereita, niin ne adaptoituu siihen. Ellei niillä ole joku sisäinen kamppailu ollut jo niin kauan itsensä kanssa, että ne purkaa sen huonon olon siihen, että sinusta on tähän ja minusta ei ole. Mutta siis se on just, mitä se piti tosiaan sanoa, nyt se tuli mieleen, niin se, että se kertoo hirveästi just se, että jos on se terveellinen ruoka ja on jatkuvasti se vaikka töissä mukana tai sitten siellä lounasbuffetissa ottaa vain sen proteiinin siihen ja hiilaria jonkun verran ja kasviksia loput, eikä ota jälkkäriä ja 3 kierrosta ja pizzalevyjä siihen, niin sitten tulee sitä kuittailua just siitä, että oliko jollakin dietillä ja tämmöistä näin, joka kertoo siitä, että ihmiset syö niin helvetisti roskaruokaa, että jos syön terveellisesti, niin ollaan heti dietillä. Ja tämäkään ei liity tähän suoraan, mutta siis toinenhan on, joka on ehkä vielä vaikeampi tietyissä porukoissa varsinkin, on se ymmärtää, että jos on menossa tämmöinen itselle tärkeä projekti, on se, että se ei ole alkoholia. Sehän on niin että jengillä vittu taju lähtee. Et juo alkoholia, no ota, mikä sulla on, onko se raskaana, onko se mikä sulla on. Siis on aivan käsittämätöntä, että on pakko ryypätä tai muuten suututaan suurin piirtein. Mutta kai se on myös kulttuuriasia jossain määrin sitten. Niin, tai kertoo paljon, kun se alkoholi liittyy kaikkeen kissaristiaiseen, mitä tehdään. Ja ehkä tuohon, niin kun mainitsit ton, että jos sä syöt terveellisesti, niin ollaan jollain dietillä, että kuinka tavallaan niin huolestuttavaakin se on, että niin se normi nykyään on se, että sä niin mätät tuollaista einesruokaa. Että se on normaalia, mutta sitten kun sä preppaat itse ruuat kotona ja syöt terveellisesti, niin sit se on niinku se poikkeama, koska ennen se on ollut niinku aivan toisinpäin. Jep, joo, se on. Valitettavasti ajat ei aina muutu parempaan suuntaan. Nyt minä ymmärrän niitä vanhuksia, jotka sanoo, että ennen oli kaikki paremmin. Koska niin se on. Ei nyt kaikki ole. Mutta hei, meidän kysymykset loppu siihen. Kiitos sulle, jos jaksoit kuunnella ja katsoa. Kiitos myös, otetaan virallinen kättely. Oikeasti video menee kiinni, niin sitten me pussailen tuon ihmisen. Mutta tosiaan kiitos kaikille. 15 kysymystä käytiin läpi. Toivottavasti tästä oli sulle jotakin hyötyä. Ja muista seurata minun YouTube-kanavaa. Muista myös, että meillä on järjettömän pitkä kokemus ammattivalmennuksesta. Ja mainitakseni vain tässä ihan, että meillä on muutakin kuin puhetta, jos et siellä vielä tunne meitä, on se, että meillä oli 1000 henkilökohtaista muutosvalmennusta tehty, 3 Pro-korttia, 136 mitallia KVSM-tasolla, eli osataan me jotakin myös tehdä, joten ihan rohkeasti voit ottaa meihin yhteyttä, jos sulla on tavoitteita, mitä sä haluat saavuttaa.
Mutta kiitos vielä, palataan taas seuraavassa jaksossa. Moi moi!